5, 4, 3, 2, 1. Aja! Ja lähtee taipuun oikealle. Ja nypyltä pudottaa vasemmalle ja sitten kääntyy heti oikealle. Ja sitten vasemmalle nousee mäkeen. Ja vasenta heti oikea perään. Jatkuu, keventää etu oikeenee ja sitten vasenta. Jatkuu vasen ja heti perään, loiva oikein. Ja loivaa vasenta kirraa. Ja suoraan sitten vasenta. Ja vasenta ja loivaa oikeeta. Kirraa vasemmalle. Loivaa oikeeta. Ja vasenta perään. Loivaa oikeeta. Ja huomiolle nyppy ja sitten sen jälkeen oikein. Tuossa huomio pudottaa ton jälkeen oikealle. Oikeeta. Vasenta. Ja vasenta. Ja kääntää oikealle. Nousee, sen jälkeen loiva vasen, kääntää sen jälkeen vähän oikealle. Ja sitten risteys vasemmalle, risteys. Meni hienosti, jumalauta. Siitä loivaa. Ja sitten on ennakkoristeys vasemmalle. On vähän loiva vasen. Ja risteys. Ja lähtee kääntään oikealle ja sen jälkeen vasemmalle. Loivaa oikeeta. Nypyltä suoraan. Ja sitten nypyltä vasemmalle. Ja suoraan ja sitten koivujen jälkeen lähtee kääntään oikealle. Anteeksi, virhe. Aika kireä. Ja heti perään tiukka vasen. Sitten on loivaa oikeeta. Ja lähtee kääntyy tosta talopihasta vasemmalle. Vasenta ja nypyltä lähtee vasemmalle. Ja nypyn jälkeen sitten tekee mitään, se menee vielä siitä suoraan. Kääntää vasemmalle. Ja loivaa oikeeta ja kohta on T-risteys ja oikealle. Jumalauta, kun meidän nyt kääntyy kaikki risteykset. Yleisö tykkää, kello ei. No, se on pääasia, että kansa viihtyy. Annetaan mennä. Leveätä linjaa, se menee tosta oikealle ja lähtee nousee sen jälkeen vasemmalle siltaan. Ja vasenta ja oikea perä.
Ja T-risteys oikealle. Hyvin sekin. Ja sitten on puoli kilometriä nyppy putoava oikee huomiolla. Huomio putoava oikee nypyn jälkeen. Tarkasti. Ja kiristää vasemmalle. Ja sitten on suoraan ja tuolta nypyltä lähtee vasemmalle. Ja oikealle. Kiristää ja vasenta. Ja uudestaan vasemmalle. Loivaa oikeeta. Jatkuu ja vasemmalle. Ja nousee mäkeen vasemmalle. Vedä sisältä. Ja sen jälkeen oikealle nypyltä. Jatkuu. Ja sitten vasemmalle. Ja vasenta jatkuu. Aukee ja vasemmalle. Kiristää vähän. Ja oikealle heti. Nousee mäkeen vasemmalle siimat ulkona. Ja lähtee kääntyyn oikealle. Tippuu. Vähän rauhoittaa. Turhan leveällä. Ja kirraa vasemmalle. Ja oikeeta. Kiristyy. Ja nousee vasemmalle mäkeen. Ja nypyn yli suoraan. Ja kääntää vähän oikealle. Loivaa oikeeta, mutta sieltä irtokiveä ihan perkeleen. Ja kääntää vasemmalle vähän. Ja oikealle kiristyy. Ja aukeaa. Ja loivaa oikeeta. Ja vasenta perään. Jatkuu. Ja loivaa oikeeta ja vasenta perään. Ja taas pitkä vasen. Ja loivaa oikeeta. Ja loivaa vasenta. Ja kiristyvä oikee. Ja loiva vasen perään heti oikealle. Ja vasenta ja oikee. Kiristyy. Ja oikee. Sitten pudottaa vasemmalle. Ja nypyltä vasemmalle. Ja maaliin mutkasti. Niin. Ai saatana.